Ja. Ahtaita tiloja! Chemfluid. Ja oh fuck, really? Game, please. Trial and errorhan nuisakin on. Eikä siinä sen enempää. Joten ehkäpä me käytetään suosiolla nyt kahden jysähyksen jälkeen pistoolia noihin suosiolla. Fuck! Meatballs! Where did you see meatballs? Olikohan ne... Mitä? Passut viittauksia aiempiin ressuihin tai muihin peleihin. Passut viittauksia aiempiin ressuihin tai muihin peleihin. Saattaa olla. En kiinnittänyt huomiota. Eikö se nyt ole oppinut, että jokainen boksi kannattaa ampua tästä edes? Kyllä! Kato, jos ei ekalla, niin tokalla, ja jos ei tokalla, niin kolmannella, ja jos ei kolmannella, niin vittu perkele. Suurin piirtein. Tähän minä olen nyt olettanut, että niitä nuinahkeraa laitetaan kuitenkaan. I mean, come on! Voi vittu sinun kanssa! Come on! Justiinsa ampumassa päähän, niin heti. Ripperino. No fuck me life. Just. Sillä lailla. Mistä sinä hiippailet? Mistä sinä tulit? Kuka sä oot? Mihin sä meet? Four-legged molded. Molded, okei. Okay. This type has a little help but walks on all fours. And is very fast and nimble. Make sure to get your shots in whatever... Whenever they stop long enough for you to do so. Because logic. Elikkä mihin sä olet viimeksi tallentanut? Se on ihan heti tässä, okei. Okei. Nyt minä tiedän... Tota niin, niin... Tiedän näin. Se oli viimeksi tuo. Se oli edelleen se sama. Okei. Meatballs, niinpä olikin. Ja nyt tota niin, niin... Tämä kauniisen kättä. Paljonko se tiukreppi? Se on edelleen keltaista vaille punaan. Räjähtikö tuo? Onko sillä väliä ne on pistolin panoksi? Kettis! Sitten vähän se aikaa sprint for the win. Ja sitten tulehan sieltä. Come on! Se on haulikko ja sinä et stunnan. Oh fuck you! Nyt pitää pestä käjet. Pitää pestä käjet ja päästä ohite. Ei pääse ohite. No, haistan nyt jo, perse! Kuole! Ihan oikeesti! Haulikosta. Niillä on vähän helttiä. Montako haulikon patia se ottikaan? Niillä on onneksi vaan vähän helttiä, niinku peli sanoi. Kyllä tästä on pakko mennä näin. Ei oo pitkät irokeisit! Eihän Ethan, ei oo hyvä. Tämä on muuten yllättävän tutun näköistä aluetta nyt, kun miettii paria traileria. En tiedä, saa nähdä. Mutta näyttää hyvin tutulta. Hello? Täälläkin ansalankoja. No onko? Vaikka kuinka paljon? Olisiko nämä kaikki aktivo? Eppä tietenkin. Ohoho. Jaa. Semmonen trickshotti tuohon narruun jotenkin. En usko, että se vaikuttaisi, mutta vaan sitä yrittää. Eipä tietenkin. For science! Ja siellä on seuraava. Miksi näitä on näin paljon pitää nyt tunkea? Siellä on pakko olla jotakin herkkuja. Sitten tuo menee... Joo, se menee tonne, okei. Opa nyt! Niinpä niin. Ihan oikeasti! Game! Voi että. Steroideja, really? Steroidi get. Okei. Roidi tuulle.
Jaa, se on jo, se on kello punaisella, katohan ton. Joo, nämä ensin. No. Mitähän minä missään chatissa? En jaksanut edes katsoa sen tarkemmin, mutta täällä on turha mistään valittaa. Sori nyt vaan. No spoilerinos. Ei ole vaikea ymmärtää. Miten onnistut laittamaan noita panneja? Se on moderaattori. He has the power. He has the power. Woo. Niin. Joo, anyways. Tuo pois. Haluan käydä katsoa, että olisiko täällä vielä jotain. What? What? You what, mate? Okei. Okay. Siellä on kolikko. No senhän minä haluankin. Sillähän minä teen paljon, kun minulla on vaan niitä kaksi, jos ei kerätä kaikkia saa auki niillä. Että joo. Onpahan kolikko. Okei, okay. No tämä oli siis aika turha tulevaisuuden varalle, jos ei halua kolikkoa vaan hakia. Että joo. Sitten taas melkein näkee, että on täällä ansoja. Joku hiipii jossakin. Kuuluu. Pistetäänpä... Ei siinä ole ovea. Ei voi laittaa. Missä sinä? Mistä sun ääni tulee? Onko niitä enemmän kuin kaksi? Koska nyt niitä kuuluu joka suunnasta. Oh my lord. Tää voitais testata. Sitten kun ensimmäinen sieltä tulee tuota, niin tuohan täällä käymään. Moi! Sinulla on raukalla jo jalakoja kai. Jos mä teen trickshotin tuosta noin. Ei se osunut siihen toiseen. No anna minä menen tästä välistä. Äläpä nyt huidu siellä. Trickshotin. Miten se ei osunut sitten toiseen? Oh well, live and learn. Hei! Läpä dodgeta. Take this! Take this! Oh no! Come on! Tähtää nyt perhana! Please! Get off me! Ei, mitä attack? Häh? Tämä? Mitä tämä? What the fuck? What the fuck is this shit now? Tätä ne ei ole aikaisemmin tehnyt. Mennäpä nyt hiitee siitä minun päältä. Come on, get the fuck out of my face. Mitä ihmettä? Ota kuule... Elä ota puukosta kuitenkaan. Onko reloadattu tämä on? Jumaan kautta! Tämä oli jotain uutta ja ihmeellistä. Se sanoi, että minä en ole menettänyt helttiä. Taas siitä ja kuole pois. Sitten nyt mä rupian tätä vaan käyttää. Miksei sulla ole pärstäkameraa? On. Kyllä minulla on pärstäkamera, mutta se ei saa tuohon pleikkariin kytketty. Sillä lailla. YouTube-videoissa sitten näkee pärstäkamerankin. Get hyped. Koska ei ole mitään sellaista kameraa, joka tukisi tota niin pleikkari tukisi kameraa ja toisinpäin. Minkäs teet? Pitää vähän se temppuilla. Ne on evolvannut. Joo, siis ne hyökkii kimppuun syömään niinku... suurin piirtein elävältä, oh my goodness. Ja kestää ottaa niinku hittiä. Sieltä pojalle. Mutta nyt niitä ei enää kuulu. Okei. Okay. Koneella on helpompi pelata. Sanois muuta, mutta kun ostin PlayStation 4 -porttauksen, niin minä pelaan tällä. Mutta on helpompi pelata, jos on peli mitä pelata. Se on vielä helpompaa. Logiikka. Ei voi reloadata. Häh? Elä nyt sano, että sä käytät niitä spesiaalikuteja. No en mä niitä kyllä nuihin tuhulla. Joten ehkä tänne. Onko tämä... Could it be? Täällä on ainakin telekkari. Joo, tämä on save room. Oh, thank goodness. Mitähän minä otin? Tuo minä halusin ottaa. Mitä muuta minä otin? Tuo voi heittää pois.
Ei? Something? Täällä ei jotain, missä mä voin hyödyntää ehkä lockpickia. Olisiko tuu? Ei oo. Nope. Okei. Okay. Ei oo mitään, missä voi hyödyntää lockpickia. Joo, tuo pois, tuo pois. Montako mulla on chemfluidia? Sort. Do it now. Yksi, okei. Okay. Siis täällä arkussa. Mä vaikka, että tässä on kuitenkin suht hyvä määrä nyt tullut Resident Evil 7 pelattua, että paussin tarvitsee, ei sitä minnekään pääse, paussille laitettava. Ja tota niin, niin otan ja tallennan vielä lopuksi. En mä oikein tiedä mitään muuta kuin, että no niin, nyt meikä on ihan täysin liha ja veren... Mitä? Verenä paikalla. Joo, joo. Sillä lailla. Mutta niin. Resident Evil 7 kuitenkin pistetään tänne nyt paussille. Sopivasti Rexi siis tulit niinku tänne paikan päälle, ei sitä minnekään pääse. Koska on sen verta pitkään tullut nyt tykitetty, että se on ihan sama laittaa nyt jo pieni breikki ja jatkaa seuraavassa striimissä. Myöskin pidän itsekin semmoisen pienen breikin, ja ehkä sitä voisi jotain muuta ottaa ja pelata välillä, ettei pelkästään Resident Evil 7. Kyllähän tässä on ihan about ehkä 3 tuntia ainakin. 4 tuntia ehkä. Ainakin melko lähelle sitä luokkaa tuli tykytettyä eteenpäin, niin nyt on ihan hyvä paikka laittaa kyllä tauko. Joten joo, ensi kerralla kun palataan Resident Evil 7 pelaamiseen, niin me jatketaan täällä, onko tällä paikalla mikään nimi? Testing Area 2F, täällä jatketaan tutkimista ja ehitään, että mihin saakeli se mies on lähtenyt seerumeiden kanssa, että me päästään putsaamaan myrkyt miasta ynnä muista pois. Saajan ehkä siltä Lukakselta sitten key itemi. En tiedä, plot twistia voisin väittää, että vielä on tulossa, mutta sehän selviää tosiaan vasta ensi kerralla. Nauhoittaa kyllä, facecami kyllä. Kaikki toimii. Josha. Meneppä kertoon tänille! Joo. Everybody's... Rip? Hei. Dead? Delan, se voisi olla. Sopii. En tiedä. Tänille kuitenkin pitää kertoa, että kaikki on kuolleita, niin kuin trailerissakin on jo muistutettu pitkin vuosia, en tiedä. Se näytti jossain määrin vähän ladolta. Se alue, missä eilettäin pyöritti. Tärppinä paikalla. No niin, heti sieltä kuulutaan. Ha! Nyt striimaa. Jos! Ha, äkkiä paikan päälle. Paikan päälle striimiin. You know. Tänne. Moi. Okei, nyt se latas. Jep. Oliko täällä missä arkku? Mä voisin... Right there. Kahtua inventory managementia samalla vielä ja miettiä. Se on justiin sopivasti tyhjä toi... Tota niin, niin... Eikö se ollutkin justiinsa tämä? More active. Close. Quite a punch. Joo, tuo. Elikkä tuohon me voidaan välittömästi lähteä arkkuun pois. Tää on siis good. Sitten... Meillä on... Handgun-ammoja olisi mahdollista tehdä, tai sitten... No nyt kun meillä tuli tilaa, niin mehän voitais ottaa Mr. Burns! Koska siihen ainakin on ja löpöä! Herra jee, siihen on ja löpöä. Sitten... Voitais tehdä yksi hiilausitemi oottamaan, ei siitä haittaakaan kyllä ole. Ja en mä handgun ammoja, niitä uskoen näitä hirmuisesti tarvii, niin tommonen. Ja sitten... Sitten... Ei siitä kyllä haittaa...
No siis olokot, se on ihan vasta tallennettu, että jos tulee ripperiin on, niin sitten tulee. Sitä voi murehtia uudestaan sitten, että miten selviytyy, jos pääsee huonosti käymään. Meillä oli jo yksi strong first aid. Aivan, aivan. No, well fuck. Sain tänään parikymppiä. Parikymppi get. Josh. Sitten. Voi että tuo happy birthday oli kyllä haastava. Siitä ei pääse mihinkään. Se oli ja herranjee haastava oikeesti. Lockpickejäkin on, mutta en usko, että niitä nyt yhtäkkiä ehkä tarvii. Että jos tarvii, niin sitten voi U-käännöksen tehdä. Veikkaan, että ne olis siinä. Management. Nimittäin inventory management. Joo. Star Knight, morjesta, morjesta, morjesta. Muista heittää läppä. Kyllä, minä muistan läppää heittää. Heti kun tilanteita tulee, missä läpän heitto onnistuu, se tulee niinku... siis... Sanoo mitä sylkisyhun tuo, eikä siinä sen kummempaa, ja sen mukana sitten tulee hyvää huumoriakin ainakin, toivon mukaan. Onko tää muuten reloadattu? Jo, siihen menee kaksi. Mr. Burns! Back in action! Sitten tähän... Haluaisikko... Nytko mietti. Kun meillä on vain yksi chemfluidi. Joo. Että mieluummin ehkä säästelis. Mutta sitten taas kyllä tarvitsis. Normaali noita tota... handgun panoksia. Kahvia ja mietiskellä tätä asiaa. Siellä on kuitenkin täysin uusia alueita tulossa, niin siellä voisi löytyä. No siis, joo. Lähdemme katsomaan. Lähdemme tällä haulikolla. Tai no, Mr. Burns! Sitähän minä en tiedä, että miten hyvin se tehuaa näihin tuleviin örvelöihin, mitä meillä täällä on vastassa. Sillä on heti ansa. Alakerrassa en ainakaan muista, että olisin mitään huomannut. Kyllä tämä on niin joku... Mikä se on? Häh? Navet... Ei tämä navettakaan ole. Mikä? Joku... varasto tai vastaava. Misähän... Onko tuolla ansa? Niinku... tuolla. Onko se joku nappelsoni? Nappelsoni. Häh? Tuolla on ehkä jotain. Ehkä. Joo, mutta siis saatte taas sen nämä, että... Kun ei vihti sinulta spesiaalipateja käyttää, niin please! Voisinko mä kahtua tarkemmin, että onko tässä jossakin ehkä... semmonen siima, että mä tietäisin, että tämä on ansa. Ei tässä ei oo siima. Kofrit! Nyt mä voisin tehdä handgun partseja. Partseja? Ei, ku siis panoksia. Koska mulla on useampi chemfluidi, niin kyllähän mä voisin ne tehdä sillä lailla, niin you know, kaiken varalta. Ja niistäkään haittaa voi olla. Ja helttiäkin meillä on kuitenkin 2 gigapaaletta ja 1 normaali oregan hurpadurppi. Joten joo. Se oli... handgun ammo, tuo. Paljonko se teki yksi tämmönen? Se on kuitenkin lisse. Joo, mä en voi käyttää niinku muuta kuin yhden kerralla. Okei. Se antaa 10. No niin. Mutta niitä pitää säästellä. Niitä pitää oikeasti ja säästellä. Nui. Huu, boy. Mitä? But now food! Jaa, Rex lähtee syömään. Joo, käyhän syömässä, ruokailmassa. Henkivakuutus uusi, se on... tärkeätä elämässä. Hei, Sanni, morjesta. Mikä on puhelimessa? Sovellusehdotus puhelimelle. Sinivalosuodatin. What in the world is this? Mikä on tämä sinivalosuodatin? Tämä on niin ansa. Jos joskus on ollut ansa. Siinä on kunnon kaiuttimekki laitettu, että jysähtää korville. Joo. Onko siinä...
Siinä muuten menee ansalanka, joo. Hello? Mitä sä haluat, että mä täällä teen? Wait. Koitan miettiä, että uskaltaisinko. Sinun valosuoritin on hyvä asia. Silli, morjesta! Yhden tommosen oregano... Hurbadurban. Sinäkin tarvitset näitä. No, minä voin ojentaa yhden. Ei se ei ollut. Se oli Strongen Fluidi. Sä tankkaat mulle kyllä hiilausitemeitä. Tai siis yleensäkin itemeitä, millä mä voin tehdä joko parannustarvikkeita tai sitten noita panoksia. Jompia ja kumpia. Tuonne sä haluat mun menevän, joo. Tätä ei kyllä pääse yhtä minnekään, ei. Joten toisin sanoen alas tästä, voi fuck me life. It's so gonna be some nasty. Täällä on varmasti joku hyökkäämässä meidän kimppuun, mutta kokeilla. Let's do this. Come on, get up. Itten. Selkä suoreksi. Tai sitten ei ilmesty ihan heti mitään. Okei, tuo on kyllä sen näköinen jo, että tuo voisi olla ans. Ei ollut! Fuck me life! No shotgun shelleja, no kyllä se ihan hyvä trade-off on. Okei. Tuo mä kyllä vielä pystyn väistämään. Olisiko täällä vielä jotain? Something over here yonder. Tämäkö nyt sitten vuorostaa olisi? Jos siihen näkisi, että meneekö siihen semmonen vaijeri tai naru, niin se olisi huomattava helpotus. Voisiko tämä olla ansa? Ei ollut! Siellä oli Mr. Burnsin lisää löpöä. My goodness on muuten ja Mr. Burnsin löpöä. Voi polttaa koko pitäjän kohta. Mulla on tässä läppärissä se suodatin. Tulee uni paljon paremmin, kun ei oo keinotekoinen valo, mitä kattoo iltasi. Ahaa, se on siihen! Aivan, aivan. Mulla on automaattisesti mun kännysä. Niin, sinivalo suodati. Aivan. No, that's cool. Mr. Burns! Joo, se on liekin heti. Tämä on sen niminen... missä se lukee? Tuolla lukee, että Burner. Niin sitten, kun toi saatiin tämä ase, että Burner, niin minä sitten keksin, että Mr. Burns! En tiedä miksi. Mennäpä perse suurin piirtein portaikossa kiinni. Koska perse portaikossa kiinni. Miten sä haluat, että mä tuonne meen? Oo, mitä? Battery? Zzz power. Sure. Zzz power. Mihin toi vaieri täällä meni? Se menee tuohon. Joten... Mikä on sen tarkoitus tämän ansan? Ampuuko se mua jostakin ehkä niinku menetänkö mä kulukset, jos mä jonkun kohan päältä kävelen? What is this nonsense? Siellä on health-itemi kuitenkin annettu sitten takaisin. I don't know! Now I know! Shotgun shells, hyvä, että se niitä tankkaa. Autoakku. Mitäs me sellaisella? Varmaan lähdetään Hutchin Nevadaan sitten, kun me saa ja... DeLorean, niin tuota niin tarpeeksi... energiaa jostakin... roskiksista kaivetaan niitä banaaninkuoria ja mitä kaikkia niitä tungettiin silloin. Oliko nyt Back to the Future kakosessa? En ole ihan varma. Eläpä jyssäätä korville mitään. Take it. Siis mä voisin väittää, että tuo voisi olla jo ansa, koska täällä on ansa lankaa ympärillä ynnä muuta. Niin siinä voisi olla semmonen... chain reaction ehkä. Could it be? Näin se voi olla. Ja nyt kahtokaupan, niin tulee rip! Nonni! I fucking knew it. Miksi minä en ampunut? Vai että? I done goofed.
ainakin tiedätte. Sehän oli pakko kuitenkin vähän testata kepillä jäätä tai puukolla. Mikä toi on? Laatikko. Onko tällä niitä lihapullia? Ei ole vielä näkynyt. Täällä kyllä lihaa roikkuu niinku tuolla. Mikä possut roikkuu tuolla niin. Kahvi. Evil plant. Plantsit on aika epin settejä. Tuli semmosella demoni äänillä. Mitä? Mikä? Mistä? Nyt menee ihan aavistuksen verran ohi. En ole ihan varma mitä missäsi, mutta... Tää onko joku muu peli? Plantsit? En ole ihan varma. Bossun kylissä on. Ei kyllä nyt kun noita kahtoo, niin... Eteen mielihän se ottaa niinku ihan kunnon otteen tuosta puukosta kahdella käällä. Joo, sure. Mutta niin. Mitä sä haluat, että mä täällä teen? Tämän aktivoin ja tämä tekee mitä? Sehän selviää vaan kokkelemalla. Eiku siitä, siihen laitetaan se... pari... What the fuck? Really? Ei laitetakaan varmaan. Joo. What in the world? Bonfetto! Mikä jumalauta se oli? Mikä jumalation se oli? It's so big nasty. Mr. Burns! Come on, Mr. Burns! Ei hirmuisesti välitä, okei. Okay. Okei, pestäpä käjät tässä vaiheessa jo valmiiksi. Mr. Burns, come on! Do your thing! Joo. Ehkä minun ei pidä täällä liikaa sinun kanssa olla ahtaassa tilassa. Jospa minä lähden suosiolla nyt pois. Huu! Sinä laittoi sitten ovenkin kiinni. Niin hieno. Ei, no fucks were given. No fucks were given. What the fuck are you? Ei se ole löllärö. Vihainen ei se ole löllärö. Burn, motherfucker! Please. Hei, nyt pitää sprintata pois. Äläpä lervaa minun päälle. Hyi saakeli, tuota on vaikea muuten väistää. Oh my goodness. Se on muutama lihapulla syönyt. Ei, minun piti reloadata. What the fuck are you doing? Missä sinä oot? Mr. Lurler. What the fuck are you? Nyt oli hyvä. Portako oli se ihan pikkasen aavistuksen verran ehkä parempi. What the fuck? Tekeekö nämä sulle edes mitta? Joo. I get it, a little bit. Poltetaan sinun persen nahka! Mr. Burns, do something! Whoop. Ei, jos sut kuitenkin vielä. Gosh darn it. Ylös! Ulos! Ja linkille! Man! What the fuck? Tääkö mun tommonen ehkä räjättää sen korvajuurissa kokkeella? Come on, come on, come on, toimi, please. Se ei oo punainen, mutta eihän se toimi siis. Se ei oo punainen, niin eihän se toimi. Väistä, ei, se ei väistä noin. Sprint, älä ota puukkoa, sillä sä ette mitään. Oh my goodness! What the fuck? Are you? No miten paljon sinä kestät? Are you still the... Oi! Next! Okei. Okay. What the fuck? Joo. I guess I win. Mr. Burns oli se, joka meidät pelasti tänne. Kyllähän se löpöä otti kyllä vastaan, kun mies ihan tosissaan. Mutta siis joo. Olisinko mä KK-ajan voinut ehkä tänne mennä ja paeta, mutta siis come on. En tii. Aukisko tää vasta äskettä? Ainakin pääsi pois. Se oli kyllä joo.
Muutama ylipäätään on se lihapulla kyllä lipastan. Haa. Sieltä tuli maksamakkara. Niin. Lerva vaan lentää. My goodness. Meleekoset pirskeet ollut, ei sitä mihinkään pääse. Voi ei, onko täällä seuraava? Aja! Fine.